Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa PowerPoint-esitelmän pariin. Puhutaan tällä videolla vähän indeksisijoittamisesta sijoitustrategiana ja indeksirahastoista sijoitustuotteina. Koetaan mahdollisimman diplomaattisesti vastata tuohon kysymykseen, että onko indeksirahastot paras sijoituskohde aloittelijoille. Tämä video ei ole sijoitusneuvonta eikä tätä kuulu sijoitusneuvontana ottaa. Mutta jos lukee Facebookin sijoitusryhmiä, katsoo sijoitusaiheisia YouTube-videoita, lukee sijoittamisesta blogeissa, niin indeksirahastot on semmoinen, mikä tulee aina esille, kun puhutaan sijoittamisen aloittamisesta. Tämäkin video on aloittelijoille suunnattu ja sen takia mä valitsin tähän videoon tämmöisen PowerPoint-formaatin, koska tässä mä pystyn oikeasti käydä läpi paljon informaatiota silleen, että kuitenkin se ruudulla näkyvä informaatio ja sisältö on helposti sisäistettävissä. Ennen kuin puhutaan indeksirahastoista, niin pitää tietää, että mikä se indeksi ylipäätään on. Eli indeksit on käytännössä siis joukko osakkeita tai muita arvopapereita, joilla pyritään seuraamaan mahdollisimman tarkasti jonkun tietyn omaisuusluokan toimialan, markkina-alueen YMS-kehitystä. Osakeindekseissä, mistä yleensä siis puhutaan, kun puhutaan indeksisijoittamisesta, niin niissä ei oteta aktiivista näkemystä markkinoiden kehityksestä. Osakeindeksit on yleensä markkina-arvopainotettuja, mikä tarkoittaa, että ne suurimmat yhtiöt niin saa myös suurimman painon sitten siellä indeksissä. Tuttuja nimiä, mitä tulee indeksisijoittamiseen, on yhtiöt niin kuin MSCI, S&P Global ja FTSE Group, jotka siis on tämmöisiä indeksien laatioita. Esimerkkejä tunnetuista osakeindekseistä voi olla esimerkiksi MSCI World, joka on kehittyneiden markkinoiden suuryrityksiä seuraava indeksi. S&P 500 on ehkä tämä tunnetuin indeksi, se seuraa yhdysvaltalaisia suuryrityksiä. Ja FTSE 100 sitten seuraa esimerkiksi brittiläisiä suuryrityksiä. Indeksirahasto taas sitten totta kai on rahasto, joka pyrkii seuraamaan noita tiettyjä indeksejä mahdollisimman tarkasti. Rahastoyhtiö voi laatia oman indeksin, mutta yleisesti ne käyttää noita tunnetuimpia indeksejä. Se on vaan helpompi markkinoida niitä tuotteita sijoittajille sillä. Indeksirahastoja on kahden tyyppisiä. On tämmöisiä perusrahastomuotoisia indeksirahastoja, joita siis merkitään suoraan rahastoyhtiöltä. Tämmöisiä on esimerkiksi Nordnetin indeksirahastot tai Open indeksirahastot. Mutta sitten on myös pörssin noteerattuja indeksirahastoja, eli ETF-rahastoja, joilla siis käydään pörssissä kauppaa. Niitä pystyy joka päivä ostamaan ja myymään sitten pörssissä. Niin se on yleensä matalemmat juoksevat kulut kuin tämmöisissä perusrahastomuotoisissa indeksirahastoissa. Mutta sitten niitä kun ostaa ja myy, niin siinä menee sitten osakevälittäjän mukainen välityspalkkio. Eli se, että kumpi näistä on sitten se itselleen kustannustehokkaampi vaihtoehto, niin se riippuu tosi paljon siitä summista, mitä sijoittaa ja mitä sitten osakevälittäjää käyttää. Esimerkkejä sitten ETF-indeksirahastoista on esimerkiksi Vanguardin tai iSharesin indeksirahastot, kuten vaikka sitten tämmöinen Vanguardin FTSE All World-rahasto, joka seuraa sitten just FTSEn tuommoista All World-indeksiä. Mitkä on nämä hyvät puolet sitten näissä indeksirahastoissa? Minkä takia ne on niin suosittuja ja minkä takia ne tulee esille silloin, kun puhutaan sijoittamisen aloittamisesta? No tärkein on, että ne on matalakuluisia ja tarjoaa hyvän hajautuksen. Sitten myös tuo passiivinen sijoitustyyli, eli ei oteta aktiivista näkemystä markkinoiden kehityksestä, vaan päästään niihin markkinatuottoihin, saadaan ne keskivertotuotot, mitä on saatavilla. Ei oteta riskiä, että hävittäisi markkinoille. Ja loppujen lopuksi indeksisijoittaminen on tosi helppoa silloin, kun löytää itselleen sen sijoituskohteen. Eli yhdellä rahastolla voit päästä kaikille suurille osakemarkkinoille. Ja kahdella rahastolla saat sitten näiden globaaleiden osakkeiden lisäksi myös globaalit korkosijoitukset siihen päälle. Ja saat ikään kuin tämmöisen matalakuluisen yhdistelmärahaston rakennettua itselleen. Etenkin se kulupuoli on tosi tärkeä. Ja se on, minkä takia nämä indeksirahastot on kasvattanut suosiotaan. Eli kulut syö tuottoa.
Ja mitä pidempi sijoitushorisontti on, sitä suurempi merkitys niillä kuluilla on. Mä itse laskeskelin tämmöisen kuvaajan tuolta Excelissä, että mikä on kulujen vaikutus, jos 7% tuotto-odotukseen sijoitetaan yli ajan. Eli tässä on siis tehty tonnin sijoitus alkuun, ei ole tehty mitään lisäsijoituksia. Sinisessä käppyrässä näkyy, kun on nollakulut, vastaa sitten 1% juoksevat kulut ja 2% juoksevat kulut. Eli etenkin jos puhutaan 3, 4, 50 vuoden sijoitushorisonteista, niin siellä on aika järkyttäviä eroja sitten siinä, että mitä sinne käteen sitten jää. Eli kulut kannattaa ehdottomasti minimoida. No mitä huonoin puoli sitten indeksisijoittamisessa on, ainakin aloittelijan näkövinkkelistä, niin se alkuun pääseminen, se ensimmäinen askel voi olla tosi monimutkainen, koska sitä tarjontaa näissä indeksituotteissa on tosi paljon. Ja no, se johtuu siitä, että ne on niin suosittuja, niin totta kai sitä tarjontaa on paljon. Mutta se on vaikea löytää just itselleen se oikea sijoituskohde. Ja etenkin kun ei vielä tunne itseään sijoittajana. Esimerkiksi joku perusosakeindeksirahasto voikin olla riskisempi kuin mitä sitten itse sijoittajana haluaisi. Ja etenkin näitä tämmöisiä kalliimpia toimialakohtaisia rahastoja markkinoidaan tosi aggressiivisesti aloittelijoille. Sitten kun mietitään näitä yleisimpiä sudenkuoppia, mihin aloittelevat indeksisijoittajat törmää, niin etenkin toi sijoittaminen kuumiin sektoreihin, esimerkiksi tekoäly tällä hetkellä. Voi olla, että sieltä ne parhaat tuotot on jo saatu silloin, kun alkaa näitä tekoäly ETF-rahastoja tulemaan sitten markkinoille eri rahastoyhtiöiltä. Todennäköisesti niistä vielä päätyy sitten maksamaan korkeampia kuluja sitten kanssa. Ja samalla se mikä täytyy ymmärtää, että jos sä sijoitat johonkin tiettyyn esimerkiksi tekoäly- tai terveydenhuolto ETF-rahastoon, niin silloin sä otat aktiivista näkemystä, että ne tulisi tulevaisuudessakin pärjää paremmin. Eli se ei ole passiivista sijoittamista, se on aktiivista sijoittamista sun näkövinkkelistä. Sitten tämmöisiä muita, mitä saattaa tapahtua, niin jos ostaa salkun täyteen eri ETF:iä tai eri indeksirahastoja, niin saattaa vahingossa ylipainottaa sitten tiettyä osaketta tai tiettyä markkina-aluetta. Esimerkiksi jos sijoittaa Nordnetin Tanska-indeksirahastoon ja Eurooppa-indeksirahastoon ja vaikka sitten tämmöisiin laatuyhtiöihin sijoittaviin rahastoihin, niin todennäköisesti Novo Nordisk tulee olemaan aika korkeassa painossa sitten salkussa. Ja sitä ei välttämättä itse tajuakaan ennen kuin alkaa käymään niitä kaikkien rahastojen omistuksia läpi sitten. Toinen, mitä voi vahingossa tapahtua, niin saattaa olla, että sitten alipainottaa tiettyjä markkina-alueita vahingossa. Esimerkiksi tässä on indeksoijilla tosi suuria eroja. Esimerkiksi MSCI laskee Etelä-Korea ja Puolan kehittyviksi markkinoiksi, kun taas FTSE laskee ne kehittyneiksi markkinoiksi. Eli on teoreettisesti mahdollista päätyä semmoiseen tilanteeseen, missä sä jätät Etelä-Korea ja Puolaa sijoittamatta, koska sä oot sijoittanut MSCIin World ja FTSEn kehittyvän markkinat indekseihin. Ja vähän sitten tämä, mistä aikaisemminkin puhuin jo, että ostetaan näihin omiin sijoitustavoitteisiin tai sijoitushorisonttiin nähden niin vääriä tuotteita. Eli esimerkiksi tavoite, missä olisi tarkoitus lähteä lomareissulle vuoden 2-3 päästä ja aletaan säästääkin sitten osakeindeksirahastoa, kun on kuullut, että ne tuottaa parhaiten, mutta sitten osakemarkkinat romahtaa just ennen kuin täytyisi rahat ottaa sieltä reissuun varten. Eli täytyy tosiaan ymmärtää, että mitä varten sijoitetaan ja miksi aikaa sijoitetaan, niin sitten paremmin pystyy hahmotella sitä, että mikä tuote itselle sopii parhaiten. Eli siitä tullaan tähän sijoitussuunnitelman laatimiseen. Kannattaa kysyä itseltään vähän kysymyksiä, laatia vaikka paperille sijoitussuunnitelma itselle, että minkä takia sijoittaa, mistä ne rahat tulee, mitä sijoitetaan, että onko se palkkatuloista, sivutuloista, paljonko pystyy rahaa sijoittamaan, miten pitkäksi aikaa on tarkoitus sijoittaa, mihin sijoituskohteisiin ja mihin omaisuusluokkiin sijoittaa, miten paljon riskiä on valmis ottaa ja mikä se oma exit-plääni sitten on. Mitä pitää sitten tietää siinä, kun sijoitussuunnitelmaa itselleen ekan kerran laatiin, niin on riski- ja tuoton suhde.
Eli osakkeet on riskisempiä lyhyellä aikavälillä kuin korkosijoitukset, mutta pitkällä aikavälillä osakkeet taas tuottaa paremmin. Ja hajauttamaan sekä osake- että korkosijoituksiin voi sitten parantaa salkun riski- ja tuoton suhdetta. Eli tässä kuvaajasta näkee, että mitenkä itse asiassa tämä on mun mielestä muuten tosi jännä ilmiö, koska tämä ei ole suoraan ihan intuitiivista. Että jos salkku, mikä on 100% korkosijoituksia, niin ottaakin 20% siivun osakkeita, niin se salkun tuotto pitkällä aikavälillä paranee ja se riski myös pienenee. Eli tämä johtuu sitten siitä, että osakkeilla ja korkosijoituksilla niin normimarkkinatilanteissa on negatiivinen korrelaatio keskenään. Eli niissä saa sitten hajautushyötyä sinne salkkuun. Silloin kun tuntee itsensä sijoittajana ja on laatinut sen sijoitussuunnitelman ja pysyy siinä, niin pärjää keskivertosijoittajaa paremmin. Tässä JP Morganin eri omaisuusluokkien tuottoja vertailevassa kuvaajassa, kun kiinnitätte huomioon tuohon oranssiin palkkiin, eli keskivertosijoittajan saamiin tuottoihin, niin vuodesta 2001 vuoteen 2020 keskivertosijoittaja sai 2,9% vuosituottoa, vaikka tämmöiset konservatiivisemmatkin sijoituskohteet, niin kuin korkosijoitukset tai yhdistelmärahastot tai ihan vaan perusosakeindeksit, niin tuotti taas reilusti paremmin. Yhteenvetona, indeksisijoittaminen sijoitusstrategiana sopii pitkän aikavälin säästämiseen, saa hyvää ja ennakoitavaa pitkän aikavälin tuotto-odotusta. Sijoituskohteen vaan kun löytää, niin se on erittäin helppoa, eikä niitä sijoituksia tarvitse seurata aktiivisesti. Ja mä luulen, että just näiden kategorioiden takia, niin mä lähtisin väittämään, että indeksisijoittaminen on, jos ei paras, niin yksi parhaimmista sijoitusstrategioista aloittelevalle sijoittajalle. Ja ihan tämmöiselle perussijoittajille, ketä ei loppujen lopuksi se sijoittaminen hirveästi kiinnosta. Kunhan vaan se sijoitushorisontti on tarpeeksi pitkä, koska lyhyellä aikavälillä myös tuommoisten hyvin hajautettujen indeksirahastojen arvot voi heitellä aika rajustikin. Alkuun kuitenkin indeksisijoittamisessa pitää vähän sitä sitten panostaa siihen oikean sijoituskohteen löytämiseen. Ja jos alkaakin sijoittamisesta kiinnostua, niin indeksisijoittaminen ei ole kovin mielenkiintoista. Niin silloin voi olla ehkä fiksua ottaa vaikka 10% tai 20% sieltä salkusta, missä alkaa sitten tekemään itse aktiivisempaa osakepoimintaa, jos silleen saa sitten mielenkiintoa pidettyä yllä. Laittakaa se sinne alas kommenttia, että mitä olitte mieltä tämmöisestä videoformaatista, ja ootteko samaa mieltä näiden mun pointtien kanssa.